Terve! Täältä tullut mielikuvituksellisia hetelmiä korvesta, niin tämmönen aito video. Niin minä esittelen tässä taas minun omia töitä kaksi tähän tuo esille. Ja nythän on sunnuntaipäivä on ja onko se 9. päivä ja huomenna on 10. päivä tammikuuta. Siinä se tämähin vuosi rupeaa menemään. Ja tammikuukki rupeaa kulumaan. Joo, niin mulla on tämmönen tyytyväinen nainen vuodelta 1988 tässä esillä. Minä tässä pyörittelen vähän ensinnä näin, että minkä näköinen se on kaikilta kanteilta. Siinä on idea tullut ja se on pitänyt tehdä pitää naamaa. Idea tullut, että pitää tehdä tyytyväinen nainen, ja siinähän se on. Niin, siinä jalka mennöön tänne kiertää toiseen jalakkaan yhdistyy, ja pimperoinen ja kaksi tissuahan siinä on näpöttää. Hoikka on tuo keskivyötärä. Tänne on sitten taas tullut vähän niin kuin rasvaa enää. Sitten tuo käsi sojottaa tuolla suoraan ylös. Toinen käsi sitten mennään tuonne lonkkaan kiinni. Pää on pikkasen niin kuin sivussa kokonaan tästä. Tässä niin varmaan tuuli puhaltanut niin voimakkaasti, että se on tuonne siirtänyt syrjään kokonaan tuon päät. Mutta se on mulla on idea tullut, että se pitää tehdä tyytyväinen nainen ja niinhän minä olen tehnyt. On sillä joku paisikki. Mutta semmoisestahan tuo näyttää tyytyväiseltä, eikä sillä ole mitään hätää. Se aina tullut se idea, niin se on pakko ruveta tekemään. Ei siinä auta mikään. Se on leppähalosta taas tehty. Leppäpuu halakastu keskeltä. Siitä lähtenyt veistelemään. Vähän vannessa halassa hannut ja sitten puukolla vuoleksi. Viikon homma ja siinä hijoja. Ainakin viikko vierähtänyt. Mutta se kun on tullut se pakko tehdä, niin sitä pitää tehdä. Ei siinä auta mihinkään. Minä vapaan tyytyväisen tuohon tytöön, niin tuuanpa tänne nyt tämmönen kissanainen. Minä pyöritän pikkusen tätä. Tissit on isot kyllä kissanainen. Semmonen on minun kissanainen. Niin, tässähän nyt yhdistyy niin kuin käsi ja jalka yhdistyy toisensa. Se on jännä mulla semmonen mielikuvitus ollut siinä. Mielikuvitushetki, että ne on pitänyt yhdistyä tuo Pää on sitten siellä, mutta se on vähän niin kuin kissamainen on tuo ilme siinä. Semmonen se on se kissanainen. Niin se on 90-luvulla on tehnyt tämä. Sekin on taas halosta ja vuoleksinut sen, että ja pellava öljyllä on käsitellyt alahkuja nykyisin ruokaöljyllä. Se on semmonen kissanainen. Monasti siinä on puukko pitänyt terottu, kun on tehnyt. Tämä on vaan jännä nyt, kun ei ole niin tullut tarkkaan hiottu, vaan sitä niin kuin muut työt. Pikkusen on karkeampi tämä pinta, joten niin jäänyt vähän. Se ei ole vissiin sitten se idea ollut niin kiinnostava, että on sitten hinkannut sitä oikein silleen. Joten niin repsahtanut se ajatus sitten. Joskus saattaa näin käydä. Siinä ne on. Tässä on se tyytyväinen nainen tosi. Siinä ne ovat, että ei kai siinä mitään.
että se on tullut tehtyä. Siitä on 30 vuotta vähän päälle aina. Äkkiset on aika rientää, mutta nämä on pysynyt ehjän. Ei ole yksikään veistoshalakkeilu. Se on, kun osaat oikein tehdä oikeasta puusta. Ja kun se puusta lähettää sitä halostakin tekemään, niin pitää joku 3-4 vuotta sitä kuivattua ensin. Että sitä puusta lähtee se jännitys, että se ei sitten lähde ennen halakkeelle. Asettuu, tulla puulle lepotilaa sitten. Joo. Tässä oli nyt tämän päivän jutut nyt esillä, niin katsotaan sitten huomenna, mitä sitä kehitellään. Tässä tuli nämä mielikuvituksen hedelmiä korvestani esille. Ei muuta kuin katsellaan sitten huomenna taas. Ei muuta kuin hei hei.